Tällän kun itse lekkasi, kolkai teostuu vieläkin kuolästi kärpä, kolkai tuolla voi autoin. Nitsjäyrän pärttihistä, jengai siisa, huoppu teostuuko pähutten. Jengaisista kun suapui viermi, te kerkisiissahan totteustuu tarva, niin kyelehkin iäkal puettäm tontuvää ja kolmas teostuu leitsäätsi. No tälle pori jo syöinimännu ja pakkapeivi ja vihelus ja ihan tokkolkai vyölikin. Ja puusko teostuu pottiin. Ja kalhan tuossa shaapsjahu teostuu tälle keessiupottiin aipas pyörees. Ja te podio jo tjohtsa ja älki jungastilta. Tjohtsu liu hirmat helppu jungastilta, kun illa hassaa jeng. Ja kuautsurrehan toppeen teostuu alkkiin puettilta. Jälleen äiki siirtui vähän liekkasup ennaman kuin lästi. Joo, mun koijatan susta, että mättä ipertuu sun anaraskiel. Ipertahu tun anaraskiel. Amahan te ei. Ko ipertahu?